F. F. 75 senttiä. Äiti ja iskä ja sisko. Epäluotettavuutta, oman edun tavoittelua häikäilemättömästi. Hyvin avara. Mä oon kiinnostunut selvittää. Siitä, että mä olin hyvä tyyppi. Tällä hetkellä vegaaninen lasagne. Murjotan. Mykkäkoulu. Kenkiä. Että joku mun kirjoittama asia on jotenkin koskettanut tai helpottanut elämää. Voi kuule. Voit sä piippaa niinku kaiken, mitä mä sanon? Olen enkä kerro. Äiti suuttuu. Toi Ronan Keatingin Life is a Roller Coaster. Toi sama biisi ja sama artisti. Kun tulee nähdyksi. Mökkitie Records. Jumppasin kotona viikko sitten. Tuli noidannuoli. En suostele kenellekään jumppaamista. Eilen suutuin silleen defenssisti, kun mua arvosteltiin, mutta mua arvosteltiin ihan aiheesta. Se, että pitää lakata haluamasta hirveästi asioita, koska se tekee ihmisestä onnettoman.